Tervetuloa uuden FS-esittelijäjakson pariin. Tänään meillä on esittelyssä Addictin OG Dekit. Lyhyesti Addictista. Addict on ajajien perustama brändi. Niiden tiimimanagerina toimii Johan Moreo. Tiimistä voisi mainita ainakin Alex Beasleyn, kova OG-ajaja, ja Logan Fuller. Addict on tosi kova tiimi. Mut joo, tosiaan tänään esittelyssä Addict OG Dekit. Tästä löytyy kahta eri mallia. Tää Viking-dekki, mikä on kädessä, valkoisenvärinen, ja sitten Reaper, mustavärinen, mikä on tässä pöydällä. Nämä on muuten samanlaisia dekkejä, mutta Viking on sentin pidempi. Tää on 53 senttiä pitkä, eli 20,9 tuumaa, kun tää Reaper on 52 senttiä pitkä, eli 20,5 tuumaa. Tässä Vikingissa on ohjainkulma 83, kun Reaperissa se on 82 ja puoli. Muuten nämä on ihan täysin samanlaisia. Eli nämä on molemmat 11,6 senttiä leveitä, tuumissa 4,56 tuumaa. Nämä painaa 1,3 kiloa, eli tosi kevyitä dekkejä. Näissä molemmissa integroitu hettume. Näissä on vahvistettu nose blunt plate, ei kräkkää täältä. Tämän lisäksi näissä on Addictille tyypillinen tämä hettube-muotoilu. Tämä on tosi makea. Näissä on muovinen flexijarru. Rengassa ei kuulu. Älkää jarrutelko liikaa, ettei tämä jarru kuulu saman tien. Näissä on vahvistettu taka-akseli ja vahvistettu tämä takapää. Tämä on tosi hyvä uudistus. Eli enää nämä ei kräkkää. Näiden hinta on 149 euroa. Juppidui. Ja kuten aikaisemminkin, nämä Addictin OK-dekit löytyy Finnscooterin verkkokaupasta FS esittelee -osiosta, missä nämä on yhden viikon ajan -10% tarjouksessa. Linkki löytyy tuolta alhaalta. Käykää tsekkaa, hakekaa omanne Avemoos suosittelemaan.